Ciao Maagi. Ciao. Miika Maagi Hosio, pelasit kadyssä 4 kauden ajan ja tehopisteesi 102 ottelussa olivat 117 plus 63, eli kaiken kaikkiaan 180. Miltä tuntuu palata taas muutaman kauden jälkeen takaisin kadypaitaan? No hienolta kyllä tuntuu, että mä oon tossa nyt reilun viikon treenannut joukkueen mukana ja hyvä meininki ollut kyllä. Et vähän eri meininki silloin muutama vuosi sitten, kun pelasin, että ammattilaiskoutsi ja nyt on monta maajoukkueen jätkää. Et tietenkin helppo oli tulla, että on paljon tuttuja kavereita, mutta hyvältä näyttää ja sarjan johdos kädy on, niin siitä on ihan hyvä lähteä tuolle tavallaan toiselle puoliskolle kautta. Pelasit alkukauden Italiassa, mutta tulit nyt takaisin Suomeen. Miksi juuri kady? No muutamia vaihtoehtoja oli ja niin kuin tuossa sanoin, että mä otin vähän joukkueesta selvää ja täältä tuli ihan hyvä sopimuskin sitten. Että, ja paljon just niin kuin tuttuja kavereita ja ammattilaiskoutsi, niin ehkä se, että mä haluan kumminkin itse kehittyä vielä futsal-pelaajana ja täällä on ammattimainen meininki, niin, mä näin nyt, että tämä oli hyvä vaihtoehto mulle tähän loppukauteen. Mestaruus varmasti tavoitteena muun joukkueen tavoin. Omat huikeet pisteennätykset on vaikea laittaa uusiksi, kun sarja jo puolessa välissä. Mutta löytyykö silti henkilökohtaisia tavoitteita mestaruuden lisäksi? No totta kai mestaruus on tavoitteena ja tavoitteena kehittyä futsal-pelaajana vielä. Ja totta kai toivoa, että maaleja ja syöttejä tulisi mahdollisimman paljon, mutta pääasia, että joukkueen voittaa. Opettiko Italia sinulle jotain, mitä voisit nyt tuoda Suomen kentille? Varmasti paljon opetti ja tosiaan niin kuin ammattimaisuutta ja ihan semmoisia pieniä. No okei, siellä on Italian kulttuuri ihan eri kuin Suomen kulttuuri ja varmasti kasvanut itsekin siinä sitten mukaan. Tuo oli hieno kokemus, että varmaan semmoista ammattimaisuutta. Olet maajoukkueen avainpelaaja. Miltä tuntuu pukea aina Suomi-paita ylle? No se on aina kunnia-asia ja hieno juttu pääsee. Itse ainakin aina sytyy noista Suomen maaottelusta, että ne on hienoja pelejä. Ja meillä on hyvä joukkue. Paljon uusia, hyviä, nuoria pelaajia siinä. On se aina kunnia-asia. Sitten vielä loppuun. Terveisiä Monnarin yleisölle ja Maagin paluuta odottaneille faneille. Tervetuloa katsoa. Varmaan ensi vuoden puolelle menee ensimmäinen kotipeli ja kaikki vaan mestoille. Muista ainakin, että täällä on hyvä koti yleisö. Tervetuloa. Kiitos ja tsemppiä. Kiitos.